25,3 sekuntia pohja-ajasta. Henning on koko kisassa nyt seitsemäntenä. Ja Kimi Räikkösellä ongelmia tällä ekolla. Rengasrikko 1.33,1 pohjista ja Räikkönen putoaa pois 10 parhaan joukosta sijaluvulle 11. Eroa kärkee nyt jo lähes 3,5. Tuskainen on ollut Räikkösen Portugalin avauspäivä, mutta täytyy tietysti muistaa, että tämä on Räikkösen ensimmäinen päivä soralla tällä uudella VRC-autolla. Kimi kuitenkin vielä tietysti mukana M-pistetaistelussa.